Yleiset fraasit. Portugalin kieli. Frases comuns. Língua portuguesa. Hey. Olá. Hyvää huomenta. Bom dia. Hyvää iltapäivää. Boa tarde. Hyvää iltaa. Boa noite. Hyvää yötä. Boa noite. Miten menee? Como você está? Kiitos. Obrigada. Kiitos paljon. Muito obrigada. Hauska tavata. Prazer em conhecê-la. Nähdään myöhemmin. Até logo. Hyvästi. Adeus. Tervetuloa. Bem-vindos. Hyvää ruokahalua. Bom apetite. Onnea. Boa sorte. Anteeksi. Com licença. Anteeksi. Desculpa. Kyllä. Sim. Ei. Não. Ok. Ok. Parane pian. Melhoras. Ole hyvä. Por favor. Ei ongelmaa. Não há problema. Mistä olet kotoisin? De onde você é? Mikä on nimenne? Qual é o seu nome? Auta minua. Me ajude. Hyvää syntymäpäivää. Parabéns. Muista tilata kanavamme. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal.